Tervehdys! Tänään ollaan upeassa yksitasoisessa omakotitalossa Kirkkonummen Sepänkankaalla. Käydään katsomaan, mitä tämä kohde pitää sisällään. Tämä valoisa koti on asuinpinta-alaltaan 149 neliötä ja tonttia on melkein 900 neliötä. Olohuoneen suurista ikkunoista avautuu näkymä vehreälle takapihalle. Talossa maalämpö sekä varava takka olohuoneessa. Kodin ruokailutilasta löytyy paikka suurelle ruokailuryhmälle. Ruokailutilan suurista ikkunoista avautuu myös näkymä upealle takapihalle. Keittiöstä löytyy Petra-keittiön kaapistot sekä paljon säilytys- ja laskutilaa. Tiskikone on nostettu ergonomisesti oikealle korkeudelle. Asunnosta löytyy 4 reilun kokoista makuuhuonetta. Arkea helpottamassa on tilava kodinhoitohuone, josta käynti suoraan ulos. Kylpyhuoneesta löytyy poreamme sekä 2 suihkua. Saunasta löytyy puukiuas sekä heti valmis sähkökiuas. Eikö ollutkin aika kiva kokonaisuus? Virauta mulle, jos kiinnostut, niin mennään katsomaan. Kurkataan hei vielä nämä upeat takapihat ja tää tontti.